Huhu. Ai että on maha täynnä. Vedin aamulla niin paljon puuroa, että ei tarvii syödä varmaan muutaman päivän. Koska mä olen viimeksi syönyt puuroa? Söinkö mä tänään? Vai syöks mä eilen? Mä en muista. Mikä mun pään on mennyt? Mä oon ihan kuppajumissa. Tää ei voi olla totta. Mitä? Ei voi olla totta? Tohtori Turska tekee aaveista totta! Älä visa huoli, jos et muista eilistä. Mut ei sun silti tarvitse katsoa itseäsi peilistä. Mitä? Olen kehittynyt laitteen, jolla saadaan selville, söitkö eilen aamulla puuroa vai et. Saanko esitellä aikahöppyri? Laite, joka voi viedä sinut hetkeen kuin hetkeen. Ai! Pääsis täällä ihan mihin vaan! Voidaanko heti kokeilla? Totta kai! Minä haluan eilisaamuun! Eilisaamun selvä. Näppäillään siihen -1 VRK eli vuorokausi. Ja sitten painetaan Enter. No! No! Toimiiko tämä laite vai ei? Todellakin toimii! Sä oot nyt eilisaamussa. Ja näyttää vahvasti sille, että oot syönyt puuroa. Tai no, ainakin levittänyt sitä pitkin naamaa. Se on mahtavaa! Itse asiassa taitaa olla kuule kaukapuuro. No. Kiitos, Turska, sä olet mahtava. No, mitäpä näistä. Hei, pääseekö tällä laitteella muuten tulevaisuuteen? Tulevaisuuteen? Miksei? Kuinka monta päivää jouluun on vielä? Jouluun on 62 vuorokautta. Miten niin? Aion selvittää, mitä saa joulupukilta lahjaksi. Laitetaan 70 vuorokautta, niin varmasti kaikki lahjat toimitettu. 70 plus V ja vuorokausi enter. Noin. Ei kun V tarkoittaa vuotta, ei vuorokautta. Kehitin aikahyppyrilaitteen, jolla pääsee matkustamaan mihin tahansa haluamaansa ajan kohtaan. Visa halusi matkustaa 70 vuorokautta eteenpäin tulevaa joulua, mutta pallikin näppäimiä sillä tavalla, että matkusti 70 vuotta eteenpäin ja tässä tulos. Hehehe, mitä? Sanoitteko juuri, että minun pitää lähteä ulos? Sitä sanoin, että pallilta näppäimiä väärin. Nykynuotiso ei ymmärrä pukeutua näillä pakkasilla. No niin, nyt pitää saada se oikea visa takas. Niin, sinäkin olet minulle komino takas. No kiva kuulla, mutta painakaa nyt sitä nappia. Mitä? Ei kai täällä tarvita mitään pappia. Herra visa! Niin? Edessänne on bingo-kone. Mitä? Sanoitko joku bingo? Kyllä! Täällä, bingo! Niin, jotta pääsette pelaamaan, niin teidän pitää näppäillä -70 ja V ja Enter. Siinä tapauksessa -73 plus V ja Enter. Ei 73! Se ethän sinä silloin ole edes vielä syntynyt. Visa, sinua ei ole vielä olemassa. Tai siis et ole vielä syntynyt. Mitä? Enkö? Maailma ilman visaa. Ei sellaista voi olla. Ihan rauhassa vaan, ei mitään hätää. Näppäilet nyt +3 V Enter. Jaha! Mutta millä minä painan, kun ei ole käsiä? Eikä visaa. Niin joo. No, visa oli sitten siinä. Laitteen vaikutus kumoutuu, kun paristot loppuvat, joten ei kun odotellessa nautin hiljaisuudesta.